Norra Tamminen. Nyt sä oot pelannut väylää vaille 27 reikää hikkorigolfia. Joo. Onko ennakkokäsitys muuttunut hikkorigolfista? No, on. Mä itse asiassa ajattelin, että tää olisi niinku vaikeampaa. Että onhan nää nyt siis vaikeet, mutta ei kuitenkaan, mä ajattelin, että kun mä näin tämän puumaailman, että voiko tähän edes, niin tällä edes osua palloon, mutta siis yllättävän hyvin se lähtee. Että yhtä pitkällä itse asiassa meni melkein tällä niin kuin myötätuuleen rullien kanssa kuin oma driveri. Että tietysti rautojen kanssa on vähän, kun näitä rautoja ei ole kovin montaa, niin sitten joutuu aika paljon sumpliin. Ja sitten kun ei tiedä mittoja tarkkaan, mihin on itse tottunut, että tietää niin kuin ihan tarkalleen metrit, niin... Onko jotain semmosia juttuja tullut hikkorimailoilla, mistä sä voisit ammentaa jotain omaan peliin normimailoilla? No ehkä niinku tommosta enemmän luovuutta. Että oikeesti vähän, sä joudut niinku niin paljon enemmän täällä niinku työstää sitä lyöntiä, että tekee niinku eri lyöntejä. Että siitä varmaan voi olla jotain hyötyä. Ehkä se näkee huomenna, kun ottaa omat mailat käteen, että miten se menee. Voisiko valmentaja tukea tätä ajatusta jollain tapaa? No itse asiassa valmentajalla on aina bagissa yksi hikkorimailla ja me talvel chipattiin vähän hikkorimailalla. Että just se, että saa, niin pitää lyödä niin kuin ensimmäinen omalla vetsillä ja sitten sille hikkorivetsille niin kuin chippejä. Niin luultavasti käytetään ehkä joskus. Sä oot lähes olympiakisoihin. Minkälaisilla odotuksilla? No siis tosi innoissani mä oon. Tosi hienoa päästä edustamaan Suomeen. Nyt kun aina ammattilaiset kuitenkin edustaa tavallaan vaan itteensä, niin se on musta hienoa niin kun pukea Suomen vaatteet päälle ja kuulua siihen joukkueeseen. On tosi hienoa. Olisitko 5 vuotta sitten voinut kuvitellakaan, että sä pelaisit Rio olympialaisissa 2016? No varmaan jos joku olisi sanonut mulle 5 vuotta sitten, että sä pelaat, niin en olisi uskonut. Mutta on kyllä kyllä mä vissiin jo 3 vuotta sitten sanoin tavoitteeksi jossain, että haluan olympialaisia. Onko siellä joku pelaaja tai jotain pelaajia, kenen kanssa mielellään pelaisit jonkun kierroksen? Oishan makea pelaa viimeisenä päivänä Lydia Koon ja vaikka Impi Parkin kanssa. Nyt on näin. On tosi hyvä. Oho.